Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran Kapteeni Planeetan Let's Play pariin. Seuraavaksi on luvassa tason 4.1 läpimenoyritys. Ja yritys nimenomaan sen takia, koska muistan tämän aiheuttaneen harmaita hiuksia lapsuudessa lähes vuoden verran, ellei jopa enemmänkin. Tarkoituksena on taistella kahta tämmöistä niljakasta salametsästäjää vastaan, jotka Afrikan norsun luita ja syöksyhampaita haalien sulkevat näitä harmaita ystäviä semmoisiin vankileireihin sitten, mistä niitä täytyy sydänelementillä nostaa ja kantaa turvaan. Jälleen kerran tää on paljon helpommin sanottu kuin tehty, koska salametsästäjillä on käytössään loputon määrä punaisia kamikaze-helikoptereita, jotka yrittävät Planeterssien helikopteria tuhota joko päälle lentämällä tai sitten tommosia ohjuksia ampumalla sekä pommeja tiputtelemalla. Ja tätä norsua kantaessa helikopterin kontrollit on sen verran jähmeet, että tommosta oikeesti niin kuin pikavauhtia lentävää helikopteria on todella vaikea osua. Sen lisäksi, kuten näitte, niin tuolta vasemmasta yläreunasta lensi juuri tommonen punainen helikopteri. Täysin varoittamatta, joten tässä kentässä voi oikeasti tapahtua ihan mitä tahansa. Tää kaksoislaukaus on siitä hyvä, että koska toi noitten helikopterien sisään astuminen tähän ruutuun on erittäin randomissa kohdassa, niin jos ne pääsee luikahtamaan tonne selustaan, niin sen pystyy sitten suolaamaan ihan suvereenisti. Jai! Joo, tässä tuleekin nyt sitten tämä kohta, elikkä norsua ei olisi pitänyt pistää vielä Mitä? Ai, ikinä nähnyt tommosta keltaista helikopteria tässä kentässä. No tulipahan toikin tallennettua. Okei, elikkä siis jos norsu jättää liian kauaksi ja aikaa maahan, niin sen tulee tommonen keltainen helikopteri lennättää takaisin tonne vankileirille. Kaikkea sitä oppii vanhoistakin peleistä. Kyllä kannatti aloittaa Let's Play. Ohoja. Ai, siitä vaan. Tulta munille. Niin, nyt muistetaan, että norsua ei tiputeta ennen sitä ohjussiiloa. Eli norsu pitää laskea maahan siinä vaiheessa, kun tuolla alhaalla on semmoinen lämpöhakuisia ohjuksia ampuva ohjussiilo. Ja sitten norsu tallaa sen ennen reservaattiin pääsemistä. Se oli tässä kohtaa. Oi, se olikin tässä kohtaa se ohjussiilo. Ja taas tulee vasemmalta helikopteria. Joo, lisäriä ei kannata missään nimessä unohtaa, koska niitä kyllä kuluu tässä kentässä ihan. Tämä tuplalaukaus on kyllä todella kätevä tähän kenttään. Joo, tässä tosiaan itkua väännettiin jopa lapsena, kun oikeesti on tommosia niinku formulan nopeudella päin näköä lentäviä kamikaze-helikoptereita, niin ei siinä ole paljon tehtävissä, jos ei tosiaan suolaa eteensä aivan. Muistaakseni tässä ei vielä kannattanut norsua jättää pois, koska tuolta tulee toi ohjussiilo heti sen jälkeen. Noin. Nyt pitää sinnitellä vielä hetki, nimittäin nyt ollaan todella lähellä maalia. Ui, ja sinne meni viimeinkin norsu. Ja täällä sitä ollaan kentän lopussa jälleen kerran. Enpä olisi uskonut, että se onnistuu ensimmäisellä yrityksellä. Nyt kun vielä sais tän laskeuduttua. Yes.
Eli jälleen kerran yksi lapsuudessa jopa painajaisia aiheuttanut kenttä päihitetty. Pakko myöntää, että seuraavasta Kapteeni Planeetalla pelattavasta kentästä ei ole minkäänlaisia muistikuvia, koskapa sitä ei tosiaan päässyt pelaamaan muuta kuin koodin avulla. Ja katsotaan sitten, mitä se tuo tullessaan.